Missä hitossa se Ron oikein viipyy? Täältä tullaan, Harry! Tuolla se koti näkyykin jo. Missä se Harry oikein viipyy? Mä oon oottanut täällä 10 sekuntia. Tuolla se Ron onkin jo. On ollut varmaan hetki. No mä lähden tästä nyt hakeen sitä. Menen se luo. Joo, heippa. Hitsi, toi Dudley ja sen kaveri on tossa. En mä voi nyt mennä tonne. Hei nyt mä keksin. Mä hyppään ikkunasta. Aloha mora. Iiro, nyt mun matkaarkku tulee täältä. Onni, kiva. Mä en osunut autoon. Mä lensin naamalteen tänne ja matkaarkku on autona. Yeah. No nyt se on tuolla peräkontissa. Tunia. Niin, kulta. Mikä tuolla oikein rämisee? En minä tiedä. Dudley varmaan vähän leikkii tuolla. Dudley! No! Mikä siellä rämisee? En mä tiedä, en ainakaan mä. No kuka se sitten on? Varmaan Harry. Ron, väisty vähän, että mäkin mahdun sinne. Okei, sori. Nyt ollaan molemmat kyydissä. Ei kun menoks. No niin, nyt me mennään. Hei, mihin me ollaan menossa? No, tylyähän on tietty. Eihän täällä voi nyt muualle mennäkään. Miksei mennä kotikolaan? No siksi. Se palo poroks. Fred ja George.